kameramurmelit ollaan täällä taas Nastola äijelmessä Brentti Blokselin keikkaa. Tosissaan, ei me tiedä, kun sanoin keikka. Siis oli viime viikon perjantaina. Keikka, ensimmäinen kitaristikeikka. Oikein mukava oli. Ja tänään on seuraava. Pitäis olla 2 tunnin päästä vielä päin. Ja pahoittelen, kun LM vihreä askin näkyy siinä. Nähän sellaista ennen saisi nähdä videoilla. Mä aina mennään haittaa. Tää on tosta ei YouTubessa. Mä ajattelin tietysti, että 8.4 tuossa. Ja siinä näkyy vesti, voi perkele. Nyt minä saan varmaan sakkoja enemmän kuin laki saa. Ja näistä ajellaan nätisti. Laitetaan pizza-päin varmaan. Pitäis joku teline saada tuohon kännykkä, tälle kameralle tuohon. Tosissaan minua on tilata keikolle kitaristin laulajalla. Kipala, vetele kappaleita, mitä haluatte. Esim. Vaikka nyt tänään on lentäjän poikka ja tähän muuta tänne oli tarjolla 15 yötä ja yksi sama kappale muuten, ei ole helppoa. Se pitää muuten informaatio, piti tehdä noin. Että nyt mä oon joka päivä kuvaamaan YouTube-videoita. Terkuin Pasille. Ja sitten Pasi tsekkailee sitä. Siellä joku perkinen persessä aiemmin ei ollut. Ei se minun haittaa. Koira on takana. Emänän. Rottweilerin ja Saksanpärmen koiran sekoitus. Sekarotunen piski. Mutta palaat! Morjens!